päivä on 24. päivä maaliskuuta, lauantai. Making of Frozen Hearts with Hiljaa itse siellä. Hyvä. Ninja. Rampukat tänne. Joo. Että voisitte sitten reilusti huutaa mihin päin mun pitää katsoa. Joo. I was a little bit sad when the director said that I can't use all my force, because in the real life I could have destroyed all my enemy in 2 seconds. Ei toi riitä toi käsivarmi, sun pitää tällainen näin. Niin, että sä oot semmosen pitkän vedon vedetty. Kova, käy. N-Y-T, nyt. Käy. Hep. Uusiksi. Hep. Ei. Pitää ottaa isompi liikerata, että saa hep. Hep. Nyt se lähti musta aika hyvin. Kopauta vielä kerran siihen. Joo. Saatiin hienoa liikehdintä. Et saa ihan alusta. Mä lasken tän ja sitten tällä. Okei. Niinku porin näitä luoteja samalle. Okei, mä ollaan se äkkiä saada uudestaan. Antaa käsi taas tulla taas. Go home, you fool. Okei. Mut ei alalyöntejä. Jos on niinku Ei, mut tää on... kuollutta Ramboa ja kaikkea muuta, et voi alalyöntejä. Tosi ninjamaista. Mä otan niin tiukkaa koko kuvaa, kun siitä nyt saa niin, että toi runko näkyy sieltä, että Janne voi ottaa sitten kaiken muun. Niin. Käy. Joo. Okei. 1, 2, 3. Oi vittu. Mikä? Vähän arvot pitäis tehdä. Ei paljon, kun se taitila on siinä. Now, here you can see great example from serious ass kicking. I eat commandos for breakfast. Ja hei, nosta pikkusen niinku päätä. Noin. Joo, nyt on hyvä. Käy. Ninja juttu.
Se on vielä päässyt edes kuvaan. Ja se on vielä vähän työn sarkaa. Niinetkin pesee hampaita. Niin, siis human aina. So, the ninja way. I will beat you. Mä, lapset, muistakaa ottaa hammastikkua. Nyt Niin, et ei nuku koskaan. Putti on kahallaan tässä tuotannossa. Kameramiehet sai 2 leipää. Liian monta ninjaa talossa. Näin siinä sitten käy, kun voilla uhkailla. Rupee tuolit hajoilemaan. Ammattilaiskika. Koska tää on valkoinen keppi, niin saa läjän, että se peittyy. Ei sitä huomaa ollenkaan käytännössä. Täällä on hyvä, että on vähän väriläiskiä. Kato, ninja pitää muuttaa. Näytäs mikä meidän hienot pyrotekniikat. Näillä saadaan tuhoa aikaiseksi. Rypälepommi. Rypälepyrot. Tulee Charlin enkeli myös. Aika vähän peidot tässä tuolta. Oikein Paskeinen haluaa olla yhteistyössä. Käväse siellä veden alla sit kokonaan. Näin käy kun menee avantoon liian monta kertaa. Voi että. Miten se on päällä? Ota. Miksi se on päällä? Miksi? Miksi laitat sen? Mikä se on? Mun mä löydän sitä nappia. Aha. Älä. Et pelottele. Jos meillä päätään porukka uhaa, me tehdään näin. Ei mitään. Eipä näin ole lähetä.